Se on mielenkiintoista kuvaa tuossa inventaariossa. Tätä on jouluvuusi lähinnä tuossa. No niin, ollaan pistetty reissun kolmas leiri pysty. Se on tuossa. Kaikkia vaikeuksia ja kiukuttelujen jälkeen. Mitäs sulla siellä iltapalaksi? Ruis, leipä ja mehu. Huhhuh, kuulostaa aika komialta. Arvaa kysyä, mitä ruisleivä päällä on. Mitä siellä on? Ei no mitään. Huhhuh, aika herkullista. Älä muuta. Tuli vähän helpompi, helpottuneempi fiilis, kun oli semmonen, mitä mä en sanonut valehtelemassa, kuinka kiusaa joku tyhjä kuvia. Mulla on 30 kiusaa pujan näin eturenkaan ja mulla pyörää. Skidisti raiskatta tuntui siellä pyörää, mikä ei liikkunut mihinkään. Mä vähän uskon loppumaan tähän touhuun. Jostain ilmestyi semmonen uusi kulkupeli alle. Se on vähän mukavampi liikku. Ei oltais täällä muuten. Joten vaikeuksien kautta voittoon vai? Niin kuin sanoo. Jos mäkin vetäisin vähän näkkileipää. Mä ajattelin ihan sen näkkileipää, että mä voitan. Huijee. Onko kengät sisään vai ollaan? En mä tiedä, jos kengät sisään. Ei mut sulla. No mulla sisään. Mietin, että no niin vittu, jos siellä sataakin sitten. Sitten on vähän nihkeet jo. No niin, kerrotaanpas vähän päivän tapahtumia. Vähän pidäteltiin sadetta. Sitten pidäteltiin vähän sadetta. Pidäteltiin vähän sadet. Kerättiin vähän tökkejä ja pulloja. Ja meni vähän hermot. Ja pidäteltiin vähän sadetta. Ja meni vähän hermot. Ja sitten vähän pyöreiltiin. Ja meni vähän hermot. Ja sitten taas vähän pyöreiltiin. Ja sitten tuli semmonen pelastava enkeli ja sitten taas vähän pyöreiltiin ja sitten ei mennyt enää hermot ja ja sitten taas vähän pyöreiltiin. Niin. Ja nyt pistettiin kautta tänään. Kyllä juu. Neljäs paskareissu. Kolmas päivä loppuu. Kolmas leiri. Neljäs päivä alkaa. Paljon nelosia ja kolmosia. Huhhuh, ei näitä pysty käsittämään. Ei paljon mitään muuta. Se on nyt semmonen juttu, että heispä heispä. Tältä näyttää siis neljännen reissupäivän aamiaispöytä. Meillä on täällä, kuulkaa hyvät ihmiset, meillä on ruisileipää, näkkileipää ja mehupurkki. Vähän köyhemmät eväät kuin ekana päivänä, ekana aamiaispäivänä siis, eli toisella reissupäivällä. Mutta tältä se saattaa joskus vaikuttaa, kun lähtee rahatta matkaamaan, niin saattaa jäädä tuompaa vähän vähäiseksi. Mutta eipä auta muuta kuin mitäs nyt sit ilmari tapahtuu? Juhlapäivä tiellä. Muutama markkaa, sulla on rahaa. Mistä semmoista rahaa tulee? Sponsoreilta. No mun golfbossit lähettää vähän rahaa, kun toi maila vähän rupes kakoilemaan tossa, kun ne lähetti mun vielä lisä maila tuolta tehtaan. Pitäis ostaa uusi maila, mukaan mä ne juo. Sponsirahat. Kiitos. Eli nyt matkan ensimmäiset rahat.
Vihdoin viime. Eli tämä tarkoittaa varmaan sitä, että ei välttämättä tarvitse kerätä pulloa just nyt. Ei tänään, huomen varmaan. Tai voi sitten tänäänkin tietenkin hiukan kerätä. Ei sitä rahaa ikin liikaa. Kuuluu näihin golfitermeihin. Ensimmäiset rahat käytetty. 7,90 € kulunut. 4. päivä paskareissu. Tässä oli ostokset. Ei mitään hirveästi tullut, mutta tulipa nyt jotain. Miltä sä olet nyt maistunut? Eipä vissiin hyvältä. Ai, tänään on humala tiedos. Mahakin tuntuu jo siltä, että sekin hymyilee. Niin se maha tuppaa tekemään. Hei muuta, mitäs kello on? Meillä on sit hiukan kiire, kun alko menee varmaan täällä kuudellekin. Kello on 8:00 vai 2:00. Jumalauta! Kyllä. Sytton kilometer. 4 tuntia aikaa. Jet bullar. Aina kun on iloinen en, minä itse odon sen. Kuulin varren suuren sotten, siemenestä uskon. Vesit hausan vaan. Me ollaan saavuttu Maarianhaminaan. Missä me ollaan? Maarianham. Maarianham. Kyllä tarvain. Olet homo, arvaa sen. Ja toisin toiseen. Missä me ollaan? Alko. Juu, Jet Bullar. Mitä me tultiin hakee? Viina. Aja. Miks? Voida doko. Okei. Pau! Mikäs se on? Paskareissu huikka. Vihdoin ja viimein. Istut siellä, että sun bempä läpi menee siihen. Niillä on se pemppureijas koko ajan toi varkki, niin ei siellä pääs mihinkään tippumaan. Niin just niin. Skavi liikkua. Skavi jöö. Skavi jöö. Nyt kun Ilmari sai sponssirahat, niin ruvettiin oikein tuhlaamaan. Megasti safkaa, jatketaan vähän meidän aamupalaa. Suklaata, Jet Buller, mehua, ruisleipää, kanaporkkana kanaa. 4,80. Huhhuh, aika törsäystä. Mitäs Ilmari, kuinka paljon sulle meni saukkaan? 5,60. Jet Bullar, Tenu, mehu Bullar. Ja mikä tämä nyt on? Aa, se on lihapiirakka. Ja tämä pottu oli 12,15. Armoton tuhlaaminen lähti heti käyntiin, kun tuli sponsoriraha. On vähän helpottuneempi olo nyt. Ei korpea yhtä paljon. Mua! Neljännen päivän reissuleipä. Vähän tuollaista maailman paskinta lihapyörykkää tehty varmaan jostain silmistä ja korvista ja vittu jänteistä ja kaikista paskasta. Ja sitten siihen on lisätty vähän makuainetta, että se maistuisi edes vähän lihalta. Parhaat lihapullat. Tehotuotanto on jees. Ja sitten äitiltä saatua tunaa. Uhhuh. Voiko herkullisempaa leipää enää toivoa? No ei kyllä edes voi. Uhhuh. Haluatko nyt kertoa, mitä tässä kävi? Ei pinnaa ja väliin. Mikä jäi? Pörkkälää viinapullo. Mennäskö vähän meni rikki? En mä usko. Eka nyt näyttää. Kerro. Pakko nyt jakaa viimeisetkin rahat. Kun meni viinat siihen. Kyllä nyt korpeaa. Millain sä onnistuit? En tiedä. Nyt on taas tää perustuuri. Mitäs nyt kävi, Ilmari?
Ilmari oli ihan sika fiiliksissä, kun sai sponssirahat tänään. Sitten poistettiin semmonen 0,7 leka. Vähän ryyppäiltiin siinä sillä pikkuhiljaa ja maisteltiin. Sitten sen jälkeen lähtiin polkemaan, erittiin kauppaa. Jutelin tyttöi, kysyin missä niinku on lähin tai lähin kauppa. Ne sanoi, että ainoastaan selli auki. No joo, käännyttiin takas. Polin semmonen 15 metriä niiden tyttöjen jälkeen. Leikkasin sit muut, kun Suomi lesti suoraan pinnoin väliin kaula poikki. Ja mitäs siinä housuilla? Puole pulloa viinaa. Paskareissu. No, okei, nyt meni viimeiset massit. Nyt on taas lähtökohdissa. Mutta onneksi on lihapiirakkaa vielä ja lihapulli. Lähdetään taas katsomaan vähän maailmaa. Kohti leirintää. Tiedätkö, että voiko muovipullot hajoa, jos ne menee pinnojen väliin? Pakko kysyä. Ei periaatteessa. No joo, periaatteessa. Mä oon taikuri, joten mä lyön ne häksällä. Mut kela on vika säkä. Et oikeesti se menee kaula edellä ton. Jos se olisi mennyt pohja edellä, se ei olisi mahtunut tonne. Tai olisi vaan pompannut pois. Et ei, kaula edellä ja paskaksi. Ei siinä ollutko hiukan vajaa puolen pulloa, joten. Nyt puhutaan taas tästä perushakkaraisen tuurista. Mut se on elämä. Kyllä se on mun tuuri on nyt käynyt. Tää tippuu se ainoa irtopisse, mikä on niinku lasinen. Kyllä. Ja se on paskus. Hei Eino, mahtuuko sinne? Bensa-asemilla ei saa tupakoida. On raha tai ei. En mä olis pilaa sun iloa, mutta siinä on reikä. Kupas kiinni. Me ei liiku tästä mihinkään, niin mä ajan yhden olon. Siellä on se ollut taas viidekiräinen Jari kehäs vittu ja vitutus päällä. Ei noilla väli. Jos noi hajoaa pinnojen väliin, niin sit mä ehkä hymyilyttää. Ei. Valehteli taas vaihteen. Sit itkettää. 4. leiri. Massit maailmaa. Pakko kerää pulloja taas. Ei sada. Mut ei onneksi tarvi nukkua myöskään ulkona. Niinpä. Huomenta! Siinä on puolensa, jos nukkuu tällaisissa mestoissa, jossa saa tehdä safkaa. Joutuu heräämään 7, kun se aukee. Joo. Mitä kello on? Se on 10:30, mä heräsin just, koska mä nukuin 3 penkin päällä. Silleen söpösti. Mä nukuin pöydällä. Ei pakko ehti, kun ei Joo, niin sitä joutuu jossain vaiheessa väistymään, kun nukkuu tällaisessa yleisessä tilassa, jossa saa tehdä safkaa. Kujenkin tulee tekemään ampala. Mutta oli huomattavasti lämpiämpi nukkua kuin pihalla, kun tuossa yöllä oli pikku myrskyn. Pikku myrskyn tiputus. Hyvin pieni myrsky. Niin tässä menee teltassa. Hihi, niin raiskatun näin. Kyllä näin. Ei välttämättä olisi ollut yhtään sen parempi nukkua. Ei välttämättä, joo. Nyt siinä ei tarvitse nukkua enää yhtään yö. Nyt me poljetaan suoraan sen korpon lautaan, sit kun me jaksetaan liikaa. Ei pidä paikkaansa. Tämä päivä alkaa tästä. Hei. Mm. Ihana aamupala. 5. reissu päivä. Ja Juha. Se Juha, jota Ilmari lähti hakemaankin. Kyllä, se saatiin. Saitko sä se Juha, mitä sä haluisit? Valitettavasti. Kyllä. Ihanaa. No mitäs meillä on tänään? Ai, niitä mitä eilen jäi. Ei muuta kuin hauk. Sä oot tää lähtenyt tuon yhä. Hauk. Heipä hei, sinä siellä, joka olet huolissasi henkilökohtaisesta hygieniastasi. Meillä on sinulle ratkaisu.
vaikka olisit reissussa eikä ole rahaa yhtään mukana, niin kannattaa suunnata tämmöisiin niin kuin maksullisiin leirintöihin. Niihin ehkä maksaa sisälle, mutta ehkä ei, jos ei maksa. Niin, ja niistä löytyy yleensä WC- ja suihkutiloja, ruoanlaittotiloja. Näin on. Jossa eilenkin nukuttiin tuossa yöllä, anteeksi, siis nukuimme viime yönä ruoanlaittotilassa. Oli kuivaa. Ja oli suht lämmintä. Mutta tosiaan, jos tulee semmoinen tarve reissulle, että tarvii yhtäkkiä mennä suihkuun. Niin, maksullinen leirintä suunnaksi. Okei, niissä on joskus tällainen koodilukko. Mutta ei ole kauhean vaikeaa seurata sivusta, että kun joku laittaa sen koodin, niin sitten pääsee sisälle. Tai toinen vaihtoehto on, että odottaa 30 sekuntia viiva minuutti, niin se aukeaa yleensä, koska sieltä tulee jengipaukkoa koko ajan ees taas. Mutta nyt minä ja Ilmari, kyllä, suunnataan suihkuun. Huljuttaa vaan. Tästä ovesta.